No niin, nyt sitä suottiin kuormalaanille, niin katsotaan suohaanko se pois kyyvistä. Sehän se on meillä aina semmonen jänskä homma, että onnistuuko se nyt pois siis suoha. Sehän se toisinaan niin mukavasti ihan lähtevä. Se sitten tahtoo tässä hienossa puussa olla vähän sitä välillä, jotta se on vähän toisissaan kiinni sitten kuitenkin. Ei aina niin näpäkästi lähet tuo nippu tuolta ylös. Sepä nyt näkyy, että miten tällä kertoo käypi. Nythän tuo vielä ei aurinko pahasti häikäse tuohon lasille, mutta se on tässä laanissa niin pikkusen se on iltapäivällä, niin tämä on niin päin tämä purku tähän, jotta se pikkusen semmonen ilkiö tuo auringon paiste, kun se siinä tuppaa olemaan, kun se vähän sitten siinä häirittää niin sanotusti. Sieltä jo ensimmäiset karahkat poikittaa mänöllä. Ensimmäiset karahkat. Kyllä se on tosiaan tuo koivu, niin se on. Olikohan se 55 litrasta, sanokohan se tuo motomies, että tässä harvennuksella, niin se ei kyllä kovin järeitä nyt tällä kertaa ollut. No. Ihan kai se kuitenkin tehtävissä olevaa on juttu. Ei sikäli ja harvennus monesti onhan se hyvin niin tähäillinen homma, että sitä harvennetaan, se muuten olisi metät vähän huonon näköisiä, jos niitä ei sitten hoideta ja harvennella. Se on aina mukavamman näköiset nuo metät, kun ne olisi hoidettu ja harvenneltu. Hoidettu ja harvenneltu. Sen suhteen. Kyllä, jaksaakohan sitä minkä aikaa tänä päivänä puuhastella. Eilenhän tuo tuli ihan, taisi tulla 12 tunnin vuoro kuitenkin niin eilen. Ei kyllä tänä päivänä tarvitse niin pitkään tehdä, se on riittää tälleen lauantaille niin vähän vähempikin ei ole tarvetta nyt ihan niin. Kauan saisi tuosta vähän aukolta päästä kokeilemaan ja käydä katsomassa, että minkälainen savotta se on tuo aakon tekeille, niin se olisi ihan semmonen mielenkiintoinen, että minkäs näköistä sieltä löytyy. Se on aina tuossa ensimmäistä kertaa, kun männöö Savotalle, niin siinä tulloo aina vähän semmonen fiilis, että mitä siellä on odotettavissa. Vähän niin kuin joka kerta on vähän niin kuin ensimmäinen kerta, jotta ei tiedä, että mihinkähän paikkaan sitä nyt jouduttiin. Se on aina vähän semmoista. Eikö sinne vähän jäi vielä läpi, kun se on, niin laittaa nuo poikkeen, eikö kuorma hakkuu. Tässä tuo tipahtanut keppi vielä tuosta. Tuohan se siitä vietty, no se meni pois. No sitä ei lasketa. Ja vain sepä kuorma purkkaantui, niin pallaamme taas.